Hei kaikki! Mä oon Heli Bonsai-Ahman Freteistä. Ja tässä on mun ihana pikkuassistenttini Juoletar. Hei kulta! Ja Juoletar on täällä auttamassa mua tänään aloittamassa mun kanssa tällaista Ferret Q&A, eli Frettikysymys-videosarjaa, mitä meiltä on kovasti pyydelty. Elikkä saatte lähetellä meille kysymyksiä freteistä ja fretteen kanssa elämisestä. Ja me tietysti vastaillaan sitten ihan parhaamme mukaan kaiken näköisiin kysymyksiin. Tänään meillä on tämmönen lyhyempi video, jossa mä vastaan niihin yleisimpiin pariin kysymykseen, mihin me joudutaan yleensä vastaamaan, kun me ollaan missään esittelemässä eläimiä tai muuten vaan tutustutaan uusiin ihmisiin. Ja ensimmäinen kysymyshän aina on, mikä toi on? Eli fretti, tällainen ihana pitkä pötkylä. Niillä on monta ihanaa lempinimeä. Me sanotaan niitä mäyriksi ja näädiksi ja hillereiksi ja minkeiksi, mutta nämä tosiaan on kesyhillereitä. Eli ihan kesyversioita luonnosta löytyvistä villihillereistä. Fretti on kesytetty lemmikiksi hyvin pitkän aikaa, sitten melkein yhtä aikaa kissan kanssa. Ja näitä on, ensimmäisiä merkintöjä freteistä löytyy Välimeren maista jo sieltä muinaisilta helleenisiltä ajoilta. Elikkä ihan lemmikkieläimiä, ei ole mitään villipetoja, mitä ollaan kotiin raahattu. Ja Juoletar, tämä meidän kantanarttu, hän on kohta 3-vuotias. Tällainen hyvin rauhallinen, ihana neiti rouva ihanuus. Ja hän tekee mun kanssa töitä terapiafrettinä. Toinen kysymys, mitä meiltä aika usein kysytään, on kuinka pitkään ne elää. Ja me yleensä sanotaan, että fretti elää keskimäärin noin 6-8 vuotta. Mutta pitkäikäisempiäkin frettejä on tavattu, että löytyy pitkälti yli 10-vuotiaitakin. Ja jalostuksen kanssa me totta kai tähdätään aina pidentämään eläinten elinikää ja pitämään ne terveenä pidempään. Kolmanneksi yleisin kysymys on, mitä ne syö. Ja jos me kurkataan tänne, sano mee. Hieno tyttö. Eli sieltä löytyy tommoset hienot torrahampaat ja lihansyöjän kalusto. Eli fretti on vähintäänkin 90% lihansyöjä. Kasvisruoalla nämä ei tule toimeen. Ja luonnossa fretin ravintoa kaikennäköiset pienjyrsijät, hiiret, myyrät, rotat, kaniinit, prusakot, välillä jopa raadot. Kaikki kelpaa. Linnunmunista lähtien. Ja kotioloissa nämä syö kanaa, kalkkunaa, pupua, välillä pienissä määrissä lammasta, kananmunaa ja kaiken näköistä. Meiltä löytyy todella hyvät raakaruokintaohjeet Frettiliiton sivuilta. Ja sitten jos raakaruokinta on ehdottomasti ei tai eläin on alkuperäisesti jo tottunut muuhun, niin sitten on myöskin olemassa tollaisia freteille soveltuvia kuivaruokia ja myöskin märkäruokia. Mutta me aina suositellaan tietysti raakaruokaa, koska se on eläimille huomattavasti parempi. Että sä oot nätisti. Mutta sä oot aina kyllä. Eli sitten vaan raakaruokaa hankkimaan kaikki kissaa pienempi kelpaa. Ja okei. Eli meille voi pistää kysymyksiä tulemaan. Kysymykset voi laittaa joko tähän alle. Tai sitten ne voi lähettää meille sähköpostilla bonsaiahma@gmail.com. Tai sitten meidän omien sivujen kautta, eli runagard.fi/bonsaiahma. Mä laitan linkit tonne alle. Pistäkää meille kysymyksiä tulemaan, niin me vastataan parhaamme mukaan. Kiitti! Moi!